halusin yllättää. Hei. Tämä tässä on Nestori. Me ollaan menossa naimisiin. Mitä me voidaan tehdä? Teette 100 litraa sahtia. Miksi ne tilas vaan 100 litraa? Eihän se riitä mihinkään. Meillä on 3 viikkoa aikaa tehdä 10 saita. Mehän valmistetaan sahtia niin kuin sitä on valmistettu jo satoja vuosia. Välineet on parantunut, mutta itse sahti on sama, jota on juotu jo keskiajalla. Pääsisikö sitä maistamaan? Mulla on tuolla autossa pari kanisteria. Mä voisin ottaa kans. Jumalauta. Vittu, me ollaan juotu ne kaikki. Eihän me voida mennä sinne ilman sahtia. Kumpi on pahempi? Olla hoitamatta oman siskon häihin sahtia vai varastaa joltain ei-lähisukulaisen? Mä suostun yhdellä ehdolla. Me ollaan häiden jälkeen kuukausi juomatta. Ilman muuta siis. Jos te olisitte miehiä, me katkottais teiltä jalan. Oliks pakko lyödä? Mä vähän säikäytän. Korkki menee kiinni, mutta ei ihan vielä. Sovitaanko, ettei enää ajeta kännissä? Jolla ei ole ihan pakko.